Vyö. Nyt ollaan täällä ID4 GTX:n kyydissä ja vastaillaan teidän kysymyksiin. Ensinnä täällä oli kysymys, että mitkä on ne erot tämän GTX:n ja perus ID4:n välillä. Ja tässähän on maalatut nuo kyljet. Kaikki ne kiveniskumuovit on maalattu korinväriseksi. Joidenkin mielestä se on hyvä juttu, toisten mielestä se ei ole ehkä niin hyvä juttu. Sitten täällä sisällä on kaikki tällaisia punaisia GTX-somisteita. Kojelauta on tuollainen sininen keinonahka, jossa on punaisia tikkauksia. Ja tuosta sinisestä väristä mä en ole kyllä ihan varma, että miksi se on valittu tähän autoon. Ja sitä ei pysty edes vaihtamaan, että se on vaan se, mikä se on. Sitten tietysti nämä penkit, nämä sporttipenkit, niin nämä on ihan superhyvät. Tosi miellyttävät ja tämä on tällaista alkantaaraa, että tämä hengittääkin hyvin. Ja erittäin hyvä ryhti ja hyvät säädöt. Sitten Sami on kysynyt GTX:n etumoottorista, että tekeekö se moottori eli regenerointijarrutusta. Ja naapuri sanoi, että hän ei huomannut mitään eroa, kun siirtyi ID3:sta GTX:ään, eli ei niin kuin kovin suurta eroa ainakaan ole, jos on jotain. Sitten Heikki H. kysyy, voiko naapurit omistaa eri firmojen sähköautot ilman taistelua paremmuudesta? No toistaiseksi ainakin on, ja sehän olisi vähän tylsää, jos kaikilla olisi samanlainen auto, että ei tätäkään video olisi tehty varmaan, jos olisi tullut Tesla tähän näin. Sitten Marko kysyy, häiritseekö oikean käden käsinoja vai onko se lopulta parempi kuin yksittäinen leveä? No se on nyt vähän sitten makuasia. Mä ehkä itse tykkään sellaisesta kiinteestä enemmän, koska se kulkeminen ja turvavyön kiinnittäminen on helpompaa. Mutta sitten taas kun tänne pääsee kyytiin istumaan, niin sitten tämä säädettävyys tässä, niin tämä on aika hyvä, että saa sen just sopivalle korkeudelle ja tämän saa vähän korkeammalle kuin sellaisen kiinteen. Onko alustan säätö ylimääräisen rahan arvoinen? Tässä on siis säädettävä iskuvaimennus. Vaikuttaisi, että se toimii hyvin. Naapuri oli tyytyväinen, miltä tämä tuntuu mukulakivelle, että tämä niin kuin lipu ja leijuu suorastaan siellä. Että on sellainen premium-tunnelma, vaikka ajelee keskustassakin. Ja Matrix-valot, no mä sanoisin, että nämä on kyllä ihan tämän hetken parhaimmistoa tämä Volkswagenin matriisivalot, että niihin kannattaisi kyllä satsata. Ja onko kääntösäteessä eroa? Perus ID4:n kysyy Timo Tapola. Ja siinä on pieni, noin vähän yli metrin ero. Takaveto ID4:ssä on 10,2 ja tässä on 10,6. Miten hyvin toimii adaptiivinen vakionopeussäädin? Naapuri oli sitä mieltä, että toimii ihan yhtä hyvin kuin kaikissa muissakin ID4:ssa. Joku semmoinen kohta tuottaa ongelmia, että jos joku tulee kiihdytyskaistalle tuohon hyvin lähelle ja sitten on siirtymässä sun eteen, niin ne kamerat ei näe sitä ennen kuin vasta siinä vaiheessa, kun se on tuossa samalla kaistalla, koska tässä ilmeisesti on jotain kylkikameroita. Jos jonoajelu ajattelee, niin siinä se kyllä varmasti toimii ihan hyvin. Huntergan 1 kysyy, oliko millainen toimitusaika kauppojen lukkoon lyönnistä, niin se oli kaiketikin pari kuukautta. Kesäkuussa tämä oli tilattu ja nyt sitten tämä tuli tässä syyskuussa. Juha kysyy, miksi juuri ID4 eikä vaikka Skodillak tai ID3, niin tässähän oli sellainen tilanne, että naapurilla oli se ID3 just tätä ennen, mutta kun sitä ei saanut nelivetona, niin sitten ID4. Skoda ei ollut vaihtoehto. Kaffeboy kysyy, kuinka iso tavaratila, ja se on ihan identtinen ton takavetomallin kanssa, että niissä ei ole mitään eroa. Ja Ilikka kysyy, että miksi ID4 ennen Model Y? Mä sanoisin, että tässä on nyt sellainen pieni merkkiuskollisuus kyllä havaittavissa, että Volkkareita on ollut aika pitkälti kaikki muutkin autot ennen tätä. Mutta tässä oli näitä vastauksia kysymyksiinne, ja kiitos kun laitoitte kysymyksiä, ja pidempi koeajovideo on tulossa ihan piakkoin. Pysykää kanavalla.